Masi Novamax on uusi innovatiivinen ja luja lumikola, joka on omaa luokkaansa. Masi Novamaxissa on patentoitu tuplaluja takalaidan pahvike kuupassa. Moninkertainen kennorakenne tekee Novamaxista 143% kilpailijoitaan vahvemman. Tukeva ja kestävä työntöaisa on halkaisijaltaan 25 mm teräsputkea. Paksumpi aisa takaa mukavamman otteen ja 30% enemmän taivutusvastusta. Ergonominen aisan muotoilu antaa valinnanvapautta otekorkeuteen. Novamaxilla löydät aina mieleisesi työasennon lumen raskauden ja maaston vaatimusten mukaan. Novamaxissa on luistava ja tilava kuuppa. Työleveys on 75 cm, mikä tuo 25% enemmän tilavuutta. Materiaali on aina liukasta ja pakkasen kestävää HD-polyeteenimuovia. Tässäkin Masissa on kantokahva. Novamaxin työtehokkuutta lisää vahva kärki. Kärkivahvike on 1,5 mm terästä, mikä tuo 20% enemmän kulutuspintaa. Kärki on muotoiltu toimimaan hyvin kaikilla alustoilla. Novamaxissa on kaksinkertainen tukeva pulttikiinnitys. Kola kestää käyttöä ja on pitkäikäinen. Masi Novamax. Omaa luokkaansa. Tehty Raumalla.